Sofia Pelorf on ollut viimeiset 3 vuotta aikamoisessa myllerryksessä, mutta mikä häntä on eniten satuttanut näiden vuosien aikana? Nyt selvitetään se. Mikä on se kaikista kipein asia, mitä sulla on tapahtunut? Tietysti moni voisi ajatella, että se on jotkut noin tämä rikosvyyhti, mitä tuolla tapahtui vuosia sitten, joka niin kuin oli itsessään tietysti ihan kauhea ja shokki mulle ja muuta. Mutta kyllä mä sanon, että ehkä tämmöinen tavallaan, että se osittain riisti multa rakkauden ja se oli niin julkista. Ja se, sitä puitiin vuositolkulla ja edelleenkin puidaan, niin kyllä mä sanon, että se on ehkä ollut yksi ainakin ehdottomasti niin kuin rajuimpia. Miten sun ystävyyssuhteet on muuttunut näiden kohujen aikana? No kyllä mulla oli jonkin verran, että mulla niin kuin jäi osa tämmöisistä. Mä itse nimittäin aloin siinä alussa, kun näitä kaikki alkoi tulemaan, näitä kovimpia kohuja, niin vähän karttamaan julkispiirejä hyvin paljon ja niin kuin koin, että mä en halua minkäänlaista niin kuin huomiota tai että mä tavallaan halusin tosi piiloutua tosi vahvasti ja mä niin kuin aloin enemmän hengaan mun kavereiden kanssa, jolla ei ole mitään tekemistä julkisuuden kanssa. Niin ehkä osittain mun ystävyyssuhteet on mennyt enemmän siihen suuntaan, että mä oon se ainoa julkis siinä tai sitten, että siinä niin kuin on osa, mutta se, että mullahan oli silloin missiaikoina, niin meillä oli sen kunnon missipiiri tai semmoinen julkistyttöjengi. Ja se oli ehkä, mä koin sen silloin vähän liian raskaaksi mulle. Että ei ole mitään ollut tällaista, että draamallista, että hei, me ei haluta enää hengaa sua, kun sulla on tullut tommosia juttuja, tai ei mitään semmoista, että mä olisin kokenut, että hei, te ette ole tukenut mua tarpeeksi. Että siellä on ollut tosi isoja tukijoita mulla ja niin kuin julkispiireissäkin, mutta kyllä se on niin kuin muuttunut enemmän semmoiseen vähän enemmän low profile. Sulla on koulukiusattu pienenä. Ja nytten sosiaalisessa mediassa saat aika paljon rapaa niskaan. Miten nuo vanhat muistot nousee pintaan? No joo, siis itse asiassa eihän se ei niinku juuri ole tavallaan, se on ihan samaa. Samaahan se on, mutta se on vaan aikuisten tekemää. Et ehkä se nyt ei ole sit sitä, että nämä ihmiset onneksi on siellä ruudun takana, että silloin lapsenahan ne on huutaa siinä jossain sun niinku vieressä tai kirjoittelee koulun seinille tai jotain muuta, että se nyt on enemmän sit sitä, mitä se on niinku ollut nyt. Mutta jotenkin monesti luullaan, että mulla olisi jotakin ihan hirveätä niinku paskaa niinku maailman eniten tyyliin tullut aikoinaan tai nytkin, mutta siis yllättävän vähän mulla kuitenkin tulee mitään vihapostia tai mitään, niin kuin, ei mun mailit, ei mun tarvi jännittää, kun mä avaan mun mailin, että mitä siellä on, tai mun DM tai yhtään mitään. Et kyllä se on aika itse asiassa niin kuin tsemppaavaa, mitä mulla tulee. Et ehkä se sit on jossain Jodelin tai jonkun tämmöisten puolella, mitä mä en sit lue yhtään. Niin mä oon tehnyt sen päätöksen jo 100 vuotta sitten, silloin kun oli joku Suomi24, mä päätin, että mä en niitä lue. Niin toi on myös sellainen niin kuin itsesuojelukysymys. Palataan vähän sun nuoruuteen. Miten se koulukiusaaminen näkyy silloin sun elämässä? No siis se näkyy just sillä tavalla. Vähän niin kuin hassusti se oli samanlaista, että se oli niin kuin mun ulkonäköön liittyvää jo silloin. Et esimerkiksi jos mut valittiin tämmöiseksi malliksi erään koulukuvaamon, joka kuvasi koko Suomen niin kuin koulukuvat ja sitten tuli tämmöinen juliste, että koulukuvaaja saapuu ja mun koulukuva oli siihen valittu sit mainoskuvaksi, niin sehän oli se, että mua kiusti siitä ihan sairaasti, vaikka sehän oli mulle niin kuin hieno juttu, mutta et se oli semmoinen, siis, että se osittain semmoista tyttöjen jotain kateutta ja mua kiusattiin, että mulla on peruukki sun muuta, että kun mulla on niin paksu tukka ja mitä muuta. Tietysti ulkomaalaistaustaisuudesta, siitä kiusasi ihan tytöt ja pojat. Mutta se, että ei mulla ollut, niin kuin, se ei ollut, mua ei koskaan ole, luen kiitos, niin kuin mitenkään fyysisesti kiusattu. Eli käyty päälle tai varastettu tai hajotettu tai näin. Et enemmän se on ollut semmoista nimittelyä ja mun äiti oli silloin
niin ihana, että hän sen heti niin kuin mulle yritti selittää, että tämä on moni asian kateudesta ja tällaisesta. Et mä onneksi niin kuin jotenkin selvisin siitä myöskin hänen avulla. Onko nämä kiusaat ottanut sinuun koskaan yhteyttä ja pyytänyt anteeksi? Joo, itse asiassa sillä tavalla, että mä kävin Ylivieskassa, siitä on tosi kauan, kun mä siellä kävin, niin silloin tuli, siis mun mielestä se oli joku, että Suomi voitti MM-kultaa lätkässä, niin oli koko Ylivieska, mä olin sattumalta siis Ylivieskassa silloin, niin koko Ylivieska oli jossain juhlimassa, niin silloin tuli moni ihan sanomaan, että hei, että sori, että mä olin ihan hirveä. Miten sä sanoit heille? No mä sanoin, että niin olit, mutta ehkä mä en olisi tässä, jos niin kuin sitä ei olisi tapahtunut. Et kyllä mä otan vähän niin kuin nytkin kaikki vastoinkäymiset semmoisena tai oppikouluna ja vahvistuksena tavallaan. Et ehkä se työnsi mut pois sieltä, joten mä olin tavallaan silleen, kiitos teille, olen pois täältä. Kaikki terveiset vaan Ylivieska, ihan kiva paikka, mutta... Mutta jäikö sulla jotain traumoja kouluajoista? Ei mulla kyllä jäänyt traumoja. Et se sitten muuttuu, se voi olla ehkä se siunaus, että se muuttu se kuvio yläasteella. Et sitten se kääntyikin niin, että mä sit seurustelin semmoisen pojan kanssa, joka oli taas koulun suosituin, ja sitten me oltiin niinku silleen hot couple, jos voi sanoa. Niin että tavallaan mä lähdin sieltä voittajana, semmoinen fiilis mulla oli, että mulla ei jäänyt niinku mitään, että ei mulla esim. Nyt mitään semmoista vihaa sinne todellakaan. Et se oli vaan se niin kuin ala-asteella se muutama vuosi. Se oli sitä rasistista kiusaamista lähinnä. Ja niin, et mä jotenkin mä ymmärsin sen jo silloin, että hei haloo, tää maapallo, täällä on enemmän muumalaisia kuin suomalaisia tai ylivieskalaisia. Et jotenkin se ei satuttanut mua. Miten sä käänsit nämä kaikki voimavaraksi? Mä en tiedä, onko se klassinen, että nahka paksuneen. Et varmaan mulla on niinku tällä hetkellä aika hemmetin paksu nahka ja se on ehkä se, minkä takia mä pystyn myös tekemään vaikka tällaista työtä, tämmöistä ohjelmaa. Et jos sä olisit ihminen, jolla yhtään niinku ahdistaa ihmisten puheet, arvostelut, mielipiteet, niin et sä omasta elämästä tekisi sarjaa. Et kyllä se vaatii aivan jäätävän niinku kovan pään. Siis siinä mielessä, että totta kai en mäkään mikään robotti ole, että kyllähän muakin satuttaa asiat. Ja tuossa sarjastakin näkyy mun herkkyys monessakin osassa ja välillä itkettää joku ihan pienikin arvostelu tai joku. Mutta sitten jotenkin mä välillä vaan niinku, mä oon vaan silleen, että mä oon itse valinnut tämän tieni ja tää on tällainen aika kova, mutta mä silti jollain hullulla tavalla, mä silti niin kuin rakastan sitä ihan parasta duunia ja voin tehdä lisää kausia ihan mielelläni ja mennä joka kerta vaan syvemmälle, jos vielä voi. Hyvä, kiitos paljon sulle. Kiitos.